Yes. Moikka kaikille ja tervetuloa Gimaran puhumisen tunnille. Me käytetään tänään myös Sisunautti valtameressä kirjaa ja meidän teema on ihminen ja lähipiiri. Ja tarkoitus on, että tänään me treenataan mielipide. Mielipide on tosi tärkeä ykissä. Se on yleensä melkein aina puhumisessa ja kirjoittamisessa, molemmissa. Ja mä ajattelin ensin, että katsotaan vähän yhtä materiaalia, missä on, miten kerrot mielipiteen. Miten sanot, mitä mieltä sä olet? Mä laitan teille tähän myös linkin. Ja kun tämä tulee YouTubeen, niin laitetaan sinne YouTuben kommentteihin linkki myös tähän. Mut ensin kysyminen. Tai kerrot, nämä on tärkeät fraasit. Minusta, musta. Ei musta niin kuin mun paita, vaan mun mielestä minusta. Minun mielestäni formaalia kieltä puheessa yleensä sanotaan vaan mun mielestä. Minä olen sitä mieltä, että ja tietysti voit sanoa myös, että mun mielipide on, että mun mielipide on, että kirjoitan vaikka chattiin vielä tämä. Mun mielipide on, että. No jos, tämä on hyvä materiaali myös kirjoittamisen treeneihin. Jos toinen kertoo, että mun mielestä on tärkeää, että julkinen liikenne on halpaa. Ja sinä ajattelet, että jes, joo, niin mitä sä sanot? Mitä sä sanot siinä tilanteessa? Toinen sanoo mun mielestä ja sä ajattelet, joo, olen. Sanon mieltä. Jes. Olen samaa mieltä. Olen samaa mieltä. Vielä Elena tulee mukaan myös, päästän hänet tuolta. Olen samaa mieltä. No entä jos ajattelet taas, että hei, mitä sä sanot? Olen eri mieltä. Yes, olen eri mieltä. Olen eri mieltä. Tässä materiaalissa, jonka linkkasin, on myös erilaisia reaktioita, miten sä voit sanoa, että olet samaa mieltä. Kommentoida niin, niin mustakin. Aivan, aivan niin. Joo, pitää paikkaansa. Ihan totta. Tosi on. Samat sanat. Ja niin poispäin. Ja myös eri mieltä, miten ilmaiset. Eipäs ei pidä paikkaansa. Voi olla, mutta. Eli hyviä fraaseja tässä materiaalissa. Linkki on tuossa. Mielipide ykissä. Kun sinä puhut, se on aika epänormaali tilanne. On, sinä luet, sitten vähän aikaa mietit ja sitten bla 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 bla. Sama kirjoittaminen, sinä luet, sinulla täytyy olla mielipide. Ei ole väliä, oletko samaa mieltä vai eri mieltä. Se ei haittaa. Tärkeää on vain, että sinä kerrot mielipiteen ja perustelet. Mä sanon yleensä niin, että hyvä mielipide kun puhut tai kirjoitat on aloitus, kaksi tai kolme
syytä miksi. Eli kaksi tai kolme perustelua miksi ja sitten lopetus. Eli muista nämä kaksi tai kolme kysymystä, miksi sinä olet sitä mieltä. Tässä on vähän ideoita perusteluista. Hyvä idea on aina esimerkiksi verrata. Vertaat. Sinä voit verrata Suomi, muut maat. Minä, muut ihmiset. Eri-ikäiset ihmiset. Sinä voit verrata, mitä on nyt ja mitä oli 10 vuotta sitten. Eli erilaisia asioita, mitä voit sanoa. Ja myös esimerkit on hyviä. Okei, siinä kaikki. Nyt lähdetään puhumaan. Mä ajattelin, että tehdään sillä tavalla, että keskustellaan ensin, rakennetaan mielipide yhdessä. Eli ei vain, että nyt sinä puhut 2 minuuttia, vaan rakennetaan ensin yhdessä mielipide puolesta tai vastaan, olen samaa mieltä tai eri mieltä tästä ensimmäisestä teemasta. Eli lue ensin sosiaalinen media aiheuttaa paineita. Vähän vaikea ilmaisu aiheuttaa paineita, tulee stressiä, vähän ahdistaa. Ja kysymykset, miten some, eli sosiaalinen media, vaikuttaa ihmisiin? Miten ihmiset reagoivat siihen, että muilla menee hyvin? Ja vielä on, miten valokuvia käsitellään ja miksi? Nämä kaikki kysymykset on esimerkkejä. Sä voit puhua myös jostakin muusta. Ymmärrätkö idean tässä tehtävässä? Nyt mä kysyn, kuka haluaa aloittaa ja kertoa, mitä mieltä sä olet? Aiheuttaako sosiaalinen media paineita? Kuka on rohkea ja aloittaa? Moi. Moi. Minä voin yrittää. Ole hyvä, Elena. Joo, mutta se on vaikea taso. Ei se mitään. Okay. Tehdään yhdessä. Mä autan. Okei, okay. Hyvä. Sitten aiheuttaa paineita tarkoittaa, että se on vaikea, tulee vaikea ihmisille. Joo, kyllä, aiheuttaa paineita, tai eli tulee sellainen olo, että minä en ole hyvä, tai minä en ole riittävä, onko? Minun täytyy olla parempi, minulla täytyy olla enemmän ystäviä. Ne on paineita. Joo, joo. Sitten ensi kysymys on, miten some vaikuttaa ihmisiin? Ehkä mä voin sanoa, että some ei ole aina totta. Somessa ei ole aina totta tietoa. Ei ole oikea tieto. Joo. Anteeksi, Elena, mä hetken keskeytän sinut. Mä laitan kuvan kysymyksestä chattiin. Te näette sieltä, koska mä vaihdan tänne ja kirjoitan, mitä sinä sanot. Joo, Nyt joo, ole totta hyvä. Kai. Mä menen. Joo, kyllä. Joo, ei ole aina tietoa, koska siellä kaikki laittaa vain kauniita asioita elämästä. Siten
Me voimme tuntea huonosti, koska me ajattelemme, että kaikki ovat hyvä elämä, mutta meidän elämä ei ole sama korkea. Hyvä, sama hyvä, saman, saman Joo, kyllä. Tai voisi sanoa vaikka samalla tasolla. samalla Eli tasolla, joo. joo, eli vertaat itseäsi muihin, siihen mitä näet somessa. Joo, totta kai, joo, vertaat itseäsi. Joo, esimerkiksi ei ole hyvä ihmisille perheelle myös, koska me emme puhumme paljon, koska sitten kun me katsomme Facebookissa tai somessa joku paikka, jos minä näen kuva minun perheestä, ehkä minä en puhu 2 viikkoa minun perheeni kanssa, mutta jos minä näen somessa joku kuva, minä en soita enemmän, minä en puhu enemmän. Oh, kaikki on hyvin, koska somessa on kaikki hyvin. Siksi emme jutelemaan tai me emme jutele paljon tai parempi, koska Hei, mä kysyn vielä joo. lisää, että tarkoitatko, jos että kun ihmiset ovat kiinni puhelimessa tai somessa, niin he vuorovaikuttavat siellä somessa, mutta eivät oikeassa elämässä? Tarkoitatko sitä? Vai tarkoititko, että kun näet somessa jotakin, Joo, kun näet niin jotakin somessa, et ole kiinnostunut soittaa kaveri tai perheeni tai kuka, koska ok, kaikki on hyvin, minä aivan. tiedän. Yes. Joo, nyt mä ymmärsin. Joo, Nyt mä minä ymmärsin. tiedän, Eli mitä hän tekee. Joo, joo, kyllä. joo. Ennen ehkä ei, ennen somessa. Somesta, en tiedä. Ehkä oli parempi, koska sitten me olemme kiinnostunut, mitä minun kaveri tekee, mitä minun veli tekee tai minun sisko. Mutta kun nyt minä näin koko päivän, mitä minun sisko tekee, mitä minun veli tekee, minä näin somessa, mutta me emme puhu mitään. Joo. Joo, tosi Se hyvä. on Niin. kauas, me olemme yhdessä, mutta kaukana. Joo. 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 Toi on hyvin sanottu, että me olemme yhdessä, mutta emme kaukana. Anteeksi, me olemme yhdessä, mutta kaukana. Ja ehkä vähän, Joo. että ei myöskään läsnä. Emme oikeasti tiedä, mitä kuuluu toiselle. Joo. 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 Joo, tosi hyvä. Elena, ei ollut vaikea. Ei ollut Kiitos. vaikea taso. Sä puhuit hyvin. Hei, huomatkaa, mä Kiitos. kirjoitan nyt kaikki, mitä puhutaan. Ja sit kun Joo. kirjoitat tekstin, niin totta kai se on vähän erilainen. Silloin se on, mietit tarkemmin, miten kirjoitat lauseet ja muut. Mutta tosi hyvä, tosi tosi hyvä. Hei. Joo. Nyt on hyvä. Kiitos. Kyllä. Hei, Igor, haluaisitko sä jatkaa? Mitä mieltä sä olet? Aiheuttaako some paineita? No joo, minusta minä olen samaa mieltä, koska ajattelen, että somessa some
En tiedä, somessa on tärkeä rooli nykyään meidän elämässä, koska somesta me saimme erilaiset uutiset tai kuulumiset, ja ne valitettavasti ne minusta valitettavasti ne voivat aiheuttaa meidän mielipiteen ja meidän vointiin tai olon ja mielin. Ja jos uutiset ja kuulumiset esimerkiksi huono tai paha uutiset, meidän mieli voi paheuttua. Tai heikentyä, huonontua, tai oota, mä mietin, mikä olisi hyvä. Joo, tai huonontua, että meidän mieli voi huonontua. Kauhean vaikeita sanoja. Joo, joo, meille tulee paha mieli. Joo, totta kai. Ja nykyään Suomessa, kun Elena sanoi edelleen, me vietimme paljon meidän aikaa sosiaalimediassa ja erilaisissa social network Verkosto, verkosto. verkostossa jo kyllä, ja valitettavasti meidän yhteyttyminen muiden ihmisten kanssa voi no sanotaan suomeksi keskeytyy sosiaalimediassa. Keskeytynyt. Joo, keskeytyä. Se on hyvä. Voi keskeytyä. Voi Voi keskeytyä. keskeytyä. Tarkoitatko sä sitä, että esimerkiksi jos mä olen mun perheen tai ystävien kanssa ja sit mulle tulee bling bling, bling bling ja mä alan Niinpä, katsoa. joo, Joo. kyllä. Mitä vielä? ajattelen, että samalla tavalla minä ajattelen, että some on aika hyvä asia, koska tavallisesti me voimme keskustelua tai ottaa yhteydessä Joo, ollaan yhteydessä. nopeammin kuin en tiedä, aikaisemmin. Aikaisemmin tai ennen? Entä ennen? Joo, kyllä. Ja minusta se on aika hyvä piirre. Joo. Joo, erinomaista. Tosi, tosi hyvä. Molemmat. Nyt kysyn seuraavaksi vaikkapa Erik, mitä mieltä sä olet? No, anteeksi, mutta kuuluitko minua hyvin? Kyllä kuulen, se on oikein vähän hyvin. Löysä. Okei, kiitos. Eli minun mielestäni somessa on paljon huonoja vaikutuksia ihmisiin, koska sä voi nähdä yhteiskunnassa, että paljon ihmisillä on unen ongelma. Onko se oikein? On Joo, uniongelmia. Uniongelmia, joo. Somen ylikäytön takia. Ja
Voisi sanoa ehkä, että someriippuvuus. He ovat riippuvaisia somesta, addiktoituneita someen. Joo, ja somen, joo, kiitos. Ja sitten, miten voin sanoa? Se, kun ihmiset käytävät somen liian paljon, se voi aiheuttaa erilaisia terveitä ongelmia fyysisesti ja myös psykologisesti. Joo, voit sanoa psykologisesti tai voit sanoa myös psyykkisesti. Yleensä fyysisesti ja psyykkisesti on yhdessä, koska on vähän samanlaiset sanat, mutta psykologisesti on ihan oikein myös. Joo. Ja ihmiset voivat saada väärää kuvauksen siitä, miten elämä kannattaa mennä, koska muut ihmiset panevat epätotta kuvaa somessa. Joo. Kyllä, epätosia kuvia someen. Tosi hyvä. Mä vähän muutin sanoja, sanoit kuvauksen. Mä muutin, että voisit sanoa, että saavat väärän kuvan. Se on aika tavallinen tapa sanoa suomeksi, että mä saan väärän kuvan siitä, miten elämän pitäisi mennä tai millaista elämän pitäisi olla. Toinen sana, jonka kirjoitin tähän, on käsityksen. Kuva voi olla helpompi, mutta käsitys on myös hyvä sana. Tulee sanasta käsittää, ymmärtää, mitä sinä ajattelet. Joo. Käsitys. Tosi hyvä. Tosi, tosi hyvä. Hyvää työtä, hei. Tehän olette loistavia puhujia. Entä Josef, mitä mieltä sä olet? Mielestäni tämä on hyvä aihe puhua, koska sosiaalinen media vaikuttaa ihmisiin monella tavalla. Seillä on hyvä ja hyviä ja huonoja puolia. Ja nykyään ihmiset käyttävät sosiaalista media paljon ja siksi meidän arvot saa paljon tietoa. Meidän arvot meidän arvot saa paljon tietoa. Mm-hmm. Mitä tarkoitat, että arvot saavat paljon tietoa? Vai tarkoitatko, että arvot muuttuvat? Joo. Mm-hmm. Ja vai aivot? Aivot, joo. Aivot. Meidän aivot. Yes. Aivot saavat paljon tietoa. Joo. Uudestaan. Joo. Uudestaan. Ja ja se on tosi huono. Että tarkoitatko, että kun aivot saavat paljon tietoa, mä ajattelen, että se voi olla myös positiivinen asia, jos minä luen kirjaa,
ja mun aivot saavat paljon tietoa, tai mä keskustelen ihmisten kanssa, niin aivot saavat paljon tietoa. Mutta mä mietin, tarkoitatko sitä, että aivot saavat liian paljon, liian paljon. Turhaa tietoa. Joo. Eli tulee, suomeksi puhutaan, tämä on vähän vaikea sana, mutta suomeksi puhutaan ärsyke. Te tiedätte varmasti, mitä tarkoittaa mua ärsyttää. Mua ärsyttää jokin asia, mua ottaa päähän, mua harmittaa, mua ärsyttää. Ärsyke on sellainen, mitä tulee koko ajan paljon. Kun sä olet töissä, tulee sähköposti, WhatsApp. Jos sinulla on vielä some päällä, tulee Instagram, Facebook, LinkedIn. Tulee ärsykkeitä tosi paljon. Ja informaatio, tulva. Tulva tarkoittaa sanaa, jos on tosi paljon, sataa paljon vettä ja vesi nousee, niin se on tulva. Niin puhutaan, että on informaatio. Tulva. Tarkoitatko, Josef, että tulee liikaa tietoa? Mä lisään liian paljon turhaa tietoa, eks vaan? Joo. Turhaa tietoa. Turhaa tietoa, mitä mä en tarvitse. Ja mä ainakin ajattelen, että tämä on yksi minun lempiaihe, koska mä olen analysoinut paljon omaa somen käyttöä, miten minä käytän somea, miten se vaikuttaa minuun, mitä se aiheuttaa myös minussa. Ja yksi asia, jonka olen huomannut, jota te kaikki sanoitte myös, että sinä tiedät ihmisistä, mitä heille kuuluu, mutta oikeasti et tiedä. Ja toinen asia, sä tiedät paljon ihmisistä, jotka eivät oikeasti ole sun hyviä ystäviä. Eli saat myös paljon turhaa tietoa ihmisistä, jolle sä et soittaisi ja kysyisi, mitä kuuluu. Joo. Tosi, tosi hyvä juttu, Josef. Entä sitten, keneltä mä vielä en ole kysynyt? Emma. Emma, mitä mieltä sä olet? Uskallatko Emma puhua? Anteeksi, mulla ei ole ääntä. Moi Jope. Moi Emma. Mutta mulla ei ole. Okei, ei mitään. Sä voit kuunnella. Älä ole huolissasi. Voit kuunnella, Emma, ihan rauhassa. Kysyinkö mä jo Darjalta? Ei. No Darja, mitä mieltä sä olet somesta? Minusta sosiaalimedia vaikuttaa meidän elämästä tosi, tosi paljon. Se on hyvä ja huono asia. Huono, että me veimme tosi paljon aikaa ja sitten ei ole aikaa perheelle ja ei ole aikaa opiskelemaan esimerkiksi. Ja hyvä asia, että nykyään sosiaalimediassa me voimme työskennellä myös ja saada palkaa. Se on hyvä, mutta kun minä näen, että esimerkiksi ravintolassa perhe istuu syömään ja kaikessa on kasilla oma puhelinta ja he eivät puhu vain käytä puhelimella, se on huono asia. En tiedä, mitä sanoa vielä. Kyllä, tosi hyvä, tosi hyvä. Aivan totta. Tuli aika paljon huonoja puolia, mutta tuli myös hyviä puolia. Ja kyllä, sä voit rakentaa sun mielipiteen myös näin, että sä sanot juuri niin kuin täällä oli, että toisaalta ja sitten taas toisaalta olen sitä mieltä, että esimerkiksi täällä oli, oottakas mä katson,
että näen koko ajan, mitä he tekevät. Se on toisaalta hyvä, mutta sitten en tiedä, mitä heille oikeasti kuuluu. Se on huono. Ja sanoit täällä myös just, että vie paljon aikaa, ei ole aikaa perheelle tai opiskeluun, mutta sit voit työskennellä ja saada palkkaa somessa myös. Kyllä. No tuota, odottakaas, mä katson, että täällä on nyt. Ja minä en ole. Aleksandra, kysyinkö mä sulta? Joo, mitä mieltä sä olet, Aleksandra? Kerroitko? No, joo. Minusta sosiaalinen media on tosi tärkeä juttu elämässämme, koska tällä hetkellä me voimme käyttää somea monta tavalla, ja sitten jatka vaan. Saada paljon ja sitten saadamme paljon ennuksia. Alennuksia. Vai sanoitko alennuksia vai etuja? Etuja. Etuja. Joo, kiitos. Olen sitä mieltä, että some vaikuttaa enemmän kuin ennen. Se on totta. Mutta kaikki ihmiset voivat valita, mihin he seuraavat, mitä he käyttävät tavallisesti ja millaisella tavalla se vaikuttaa heidän elämässään. Toisaalta mä luulen, että esimerkiksi sanotetaan, että jos joku näkee, että kauneita kuvauksia ja muita tietoa, että jossa muut ihmiset asuvat tai elävät paremmin kuin he. He voivat tietysti aiheuttaa ahdistusta tai huonoa ajatuksia, mutta toisaalta kaikki voivat käyttää tätä tietoa, jotta kehittää itsenäisesti. Ja sitten se voidaan käyttää, jotta sun oma elämä tulee paremmaksi kuin ennen. Ja sitten mä luulen ja olen varma, että some vaikuttaa paremmin, mutta se riippuu ihmisestä. Tarkoitat, että some vaikuttaa positiivisesti. Joo. Joo, somella on myös hyvä vaikutus. Joo. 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 Vaikuttaa. Lopuksi kaikki ihminen ratkaisevat, miten positiivinen tai negatiivinen juttu saada elämässä. Elämässä. Vaikka no, et jokainen valitsee, tässä olisi ehkä hyvä sana, että jokainen valitsee itse, miten suhtautuu, someen. Ja myös valitsee itse, miten käyttää, kuinka viisaasti käyttää, ketä seuraa,
Keitä ottaa ystäviksi, millaisia uutisia lukee, koska aina kun lukee yhden uutisen, algoritmi syöttää uuden uutisen. Tosi, tosi hyviä vastauksia kaikilta. 10 pistettä. Nyt positiivinen juttu, erityisesti jos ajattelen ykiä, on se, että te kaikki puhuitte, ette vain itsestä, että miten minä käytän somea. Ja tämä on tosi tärkeä juttu ykissä myös, että koska A1, A2, se on minä. Ja B1, B2 on minä ja muut. Ja sitten C1, C2 on minä ja yhteiskunta. Ja nyt te puhuitte jo, kaikki nämä mielipiteet oli tosi abstrakteja, tosi hyviä, ei vain miten sinä itse käytät somea. Mutta se on myös mahdollista, jos nyt joku katsoo tätä videota ja ajattelee, wow, ne kaikki puhuvat niin tosi hyvin ja minä en osaa noin paljon. Se on ok myös, jos puhut sinusta, mutta muista aina minä ja myös muut. Minä ja myös muut. Jos ajattelet, että on helpompi aloittaa ja kerrot, miten sinä käytät somea, se on ok, mutta muista aina myös muut. Nämä esimerkit, mitä te puhuitte, niin tosi hyviä, koska ne on abstraktiotaso on just hyvä. Erinomaista työtä. Hei, haluaisiko joku lisätä jotakin vielä tähän keskusteluun? Haluaisitko lisätä jotakin somesta puhumiseen? Syvä hiljaisuus. Ehkä ei. Meillä tuli kaikki mun mielestä. Miten some vaikuttaa ihmisiin? Ei ollut yksi mielipide kaikilla sama. Kaikki oli sitä mieltä, että se vaikuttaa, voi vaikuttaa positiivisesti, mutta se voi vaikuttaa myös negatiivisesti. Ja niin kuin Aleksandra sanoi tuossa lopussa, niin jokainen lopulta itse päättää, miten suhtautuu someen, miten käyttää somea. Minä itse valitsen, mitä minä teen, mihin minä käytän aikaa. Miten ihmiset reagoivat siihen, että muilla menee hyvin? Siitä puhuttiin. Oli esimerkiksi, täällä oli hyvä vastaus siitä, että hetki, missä kohdassa se oli? No, ainakin tässä oli viimeisessä myös Aleksandra sanoi tästä, että voi aiheuttaa ahdistusta, huonoja ajatuksia, mutta toisaalta kaikki voivat käyttää tätä tietoa itsensä kehittämiseen. Mä kirjoitin hassusti. Käyttää tätä tietoa itsensä kehittämiseen tai oman elämän parantamiseen. Ja täällä oli myös aikaisemmin, että jos me saamme paljon uutisia, negatiivisia uutisia, niin meille voi tulla huonompi mieli, se voi vaikuttaa meihin negatiivisesti. Ja sitten oli vielä se, että täällä ihmiset voivat saada väärän käsityksen siitä, miten elämän pitäisi mennä. Ja vielä oli informaatiotulva, eli tosi monipuolisesti löysitte tähän mielipiteeseen ideoita. Okei, nyt mennään eteenpäin ja nyt otetaan myös
aika. Ei oteta ihan, katsotaan hitaaksi, melkein saatetaan ehtiä. Valitse jompikumpi, mistä sinä haluat puhua. Jos Emma, sinä et halua puhua, se on ok, sinä voit kuunnella. Kummasta haluat puhua, valitse B tai C. Ja mieti vähän aikaa. Ykissä sinulla on noin 1 minuutti aikaa miettiä. Siinä et paljon ehdi. Mietit, mitä mieltä olet, mitä puhut. Ja sitten kerro mielipide. Jos sinulla on kysymyksiä, et ymmärrä jotakin, niin voit myös kysyä. Toinen mielipide on, partnerin tulee näyttää hyvältä toista varten. Eli tarkoittaa sitä, että kun minun mies tulee kotiin, niin mä katson, että mulla on tukka hyvin ja minulla on ripsiväriä ja mulla on kivat vaatteet. Ja kun me menemme jonnekin, niin mä pidän huolta siitä, miltä minä näytän. Mitä mieltä olet? Miksi meidän täytyy näyttää hyvältä vai tarvitseeko? Onko ulkonäkö tärkeää enää, jos on pitkä parisuhde, kauan yhdessä? Toinen C on, tässä on vaikea sanonta alussa, mutta kun luet kysymykset, ymmärrät paremmin. Sanonta on veri, joka täällä virtaa on vettä, jota me juomme. Veri on vettä sakeampaa eli vahvempaa. Tarkoittaa, että veri, kun sinä olet sukulainen, se on tärkeämpi kuin ystävä. Perhe on tärkeämpi kuin ystävä. Kumpi on sinun mielestä tärkeämpi? Ystävät vai sukulaiset? Kuinka paljon vietät aikaa ystävien tai sukulaisten kanssa? Onko sukulaisista pakko tykätä? Toinen sanonta on, suku on pahin. Mutta mitä mieltä sinä olet? Eli valitse toinen. Ja kun sinä olet valmis, sano mulle hep, niin voit puhua. Mä otan taas kuvan, jotta mä voin kirjoittaa tuonne. Ja te näette nämä tehtävät. Kuka vaan on rohkea ensimmäinen puhuja, te olette kaikki hyviä puhujia, niin voi aloittaa. Voit hetken myös miettiä. Anteeksi, mulla on kysymys. Ole hyvä. C-kysymyksessä sukulaisiin kuuluuko, eli kaikenlaisia sukulaisia vai esimerkiksi täti, setä Joo. vai Joo, vanhemmat? kuuluu kaikenlaiset sukulaiset. Kuuluuko? Mä ajattelin, että mä vastaan sulle, Erik, että tarkoitatko, että siihen kuuluu vain mukavat sukulaiset, joiden kanssa sinä haluat olla. Mutta joo, kyllä kuuluu täti, setä, serkku. Voi olla myös pikkuserkku. Ihmiset ymmärtävät sukulaiset vähän eri tavalla. Esimerkiksi mä voin myöntää, että minä en tiedä kaikkia mun serkkuja. Mä tiedän heidän nimen, mutta jos he tulee mua vastaan kadulla, niin mä en välttämättä tiedä, että hän on mun serkku. Eli se on vähän erilainen, mutta sä voit itse määritellä, kuka on suku. Kiitos. Kuka haluaa aloittaa? Anteeksi, mä voin aloittaa. Ole hyvä, Elena. Mutta joo, Sä olet minulla on rohkea kysymys. aina, 10 pistettä siitä. Tosi Onko hyvä. tykätä tarkoittaa
koska viimeinen kysymys oli, jos sukulaiset on sukulaista on pako tykätä. Mitä tarkoittaa tykätä, jos he tykävät minua tai jos minä tykän heitä? Mikä on tämä, mitä tarkoittaa tämä kysymys? Mä ajattelen sen niin, että onko sinun pakko tykätä kaikista sukulaisista tai yleensä, että onko esimerkiksi serkku, jos joku on sinun serkku ja te olette hyvin erilaisia ihmisiä, niin onko teidän pakko olla vähän niin kuin ystäviä ja tykätä, koska hän on sukua? Okay. Ymmärrän. Joo, ymmärrän nyt. Kiitos. Joo, mä aloitan sitten. Yes. Anna mennä. Joo. Minun mielestä, että sukulaiset on tärkeämpi kuin ystäviä, mutta se riippuu, mikä on mitä tilanteissa on. Esimerkiksi minä tuntuu hyvältä minun sukulaisista, mutta me emme puhu paljon, siten minä vietän paljon aikaa ystävien kanssa, mutta minun sukulaiset ovat tärkeitä minulle. Sitten se riippuu, koska en usko, että se on pakko tykätä kaikki sukulaiset. Joskus voi olla lähempää yhdessä, lähempää jokun kanssa, mutta joskus joku veli tai sisko tai muuta voi olla todella vaikea ihminen. Siksi se on tärkeää, miltä se tuntuu sinulle. Tämä on tärkeämpi kuin koko, jos minulle se tuntuu hyvältä, siten mä voin antaa huomio, attention. Minun sukulaisille. Koska minulla on isoja perheitä, mutta paljon sukulaisia. Minulla on 5 veljeä ja 3 siskoa ja sitten me joskus on vaikea valita, mitä se on hyvä tehdä. Siksi se riippuu tilanteesta. Tosi, tosi hyvä. Kyllä, se riippuu. Mä sanoisin, että kaikki riippuu aina tilanteesta. Mutta tämä oli hyvä huomio, että miltä sinusta itsestä tuntuu olla sukulaisten kanssa. Mä luulen, että tässä on myös eri maiden välillä eroja, eri kulttuureissa on eri eroja, että miten paljon sun täytyy olla sukulaisten kanssa tekemisissä tai olla heidän hyvä ystävä. Mutta tosi hyvä vastaus. Yes. Hienoa. Vähän oli
Meillä on vähän vaikea teema tänään, mutta se on tosi hyvä. Ja te olette kaikki hyviä puhujia, joten antaa mennä vaan. Joo, jatkan kuunnella. Hyvä, hyvä, hyvä. Kiitos. Kyllä. Kuka haluaa jatkaa ja kertoa joko sukulaisista tai sitten ulkonäkö? Partnerin tulee näyttää hyvältä toista varten. Mä voin jatkaa. Ole hyvä, Aleksandra. Joo, ja haluan keskustelua tästä kysymyksestä. Minusta perhe on tietysti tärkeämpi juttu elämässänsä, mutta toisaalta ystäviä ja meidän lähipiiri on myös on myös vaikuttaa meille. On hyvä ja mä luulen, että ihminen on onnellinen, jos hänellä hänen perheessään on mukava tunnelma ja hän voi keskustelua ja muiden perheen osan kanssa. Ja sitten on hyvä, että ihmisellä on iso perhe, mutta valitettavasti tällä hetkellä se ei ole valitettavasti se on harvempi kuin ennen. Ja sitten ehkä elämä aiheuttaa, että kaikki haluaa keskustella ja ovat ystävällistä muiden ihmisten kanssa. Ja sitten he etsivät ystäviä. Esimerkiksi pari päivää sitten mä näin kuva Instagramissa, jossa kirjoitetaan, että ystävät on toinen perhe, jotka me valitsemme itse. Mä luulen, että tämä on hyvä mielipide, mutta mutta meidän tunnelma ja meidän vuorovaikutus perheessä tietysti 100% riippuu minusta. Ja jos mä haluan tykättää tai rakastaa meidän perhe, mulla on kiva mahdollisuus aina, jotta tehdä siitä. Ja haluan lisätä, että haluavat samaa, mä luulen. Kyllä, otit tosi vaikean ja mielenkiintoisen teeman, kun nostit tämän, että suomeksi sanotaan, on sellainen sananlasku kuin niin metsä vastaa, kuin sinne huudetaan, mikä tarkoittaa ehkä juuri sitä, että miten sinä vuorovaikutat sinun perheessä. Mitä sinä annat itsestäsi, niin sitä sinä saat myös takaisin. Ymmärsinkö oikein? Joo, kyllä. Ja hei, tämän haluan vielä nostaa myös, koska tämä on hyvä malli myös ykiin esimerkistä. Esimerkiksi pari päivää sitten mä näin kuvan Instagramissa ja niin poispäin, mitä sä kerroit, niin... Tosi hyvä esimerkki. Totta kai ymmärrän, että jos 1 minuutti aikaa miettiä, mitä sä puhut, niin tuleeko esimerkki mieleen? En tiedä, mutta se oli hyvä esimerkki. Ja juuri näin sanotaan myös toinen sanonta, että
Ystävät voi valita, sukulaisia ei voi valita, mutta ystävät voi valita. Mä en tiedä, onko se enää Suomessa niin, no riippuu varmasti suvusta. Mutta kyllä mä ajattelen, että ihmiset on aika paljon sukulaiset myös riidoissa. Eli he riitelevät ja he eivät ole tekemisissä toisten kanssa. Mutta jes, tosi hyvä mielipide, Aleksandra. Vielä voitaisiin ottaa pari, jos joku haluaa jatkaa. Kuka haluaa vielä puhua? Igor, ole hyvä. Mä voin yrittää. Ihan hyvä sanon parsi veri on vettä stakeampaa, mutta minä osaan vielä yksi suomen sanon parsi, että sukulainen on sutta pahempi. Ja minusta molemmat sanan parsit ihan no, voivat olla, voivat olleet, voivat olleet. Ja myös esimerkiksi minulla on aika monimutkainen suhde minun perheen kanssa ja meidän ystävät leikivät ihan iso rooli minun elämässä, mutta ajattelen, että minä osan, että muille ihmisille on tosi tärkeä suhte hänen perheen kanssa. Ja heidän perhe osallistuvat heidän elämään liikaa tai ihan hyvä. Ja perhe, esimerkiksi isä tai äiti, monelle ihmiselle on tosi tärkeä ihmistä. Ja jos ihmisellä on ongelmia tai probleema heidän elämässä, heidän täytyy keskustella tästä heidän perheen kanssa, no heidän perheen jäsen kanssa. Ja lopuksi, jos me keskustelemme että kuka on tärkeämpi, ystävät tai perhe, ajattelen, että se on jokainen ihminen valitus. Valinta. Valinta. Joo, joo. Kyllä. Se on jokaisen oma valinta. Oma valinta, joo, kyllä. Jokaisen oma valinta, kyllä. Ja voi olla, että se myös riippuu tilanteesta, riippuu ihmisistä, riippuu tosi monesta asiasta. Kyllä, kyllä. Tosi hyvä, Igor. Yes. Ja olipa hyvä sanonta, sukulainen on sutta pahempi. Mä en edes muistanut sitä sanontaa, mutta hyvä sanonta. Tai sananparsi voit myös sanoa. Sananparsi, joo. Sananparsi. Sanonta, sananparsi, sananlasku, kaikki on ok. Hyvä. Okei, kiitos paljon. Hei. Haluaisiko joku vielä antaa esimerkin tuosta toisesta teemasta? Erik, vai haluatko puhua samasta teemasta? Sekin on ok. Joo, voin. Ole hyvä. Olen täysin samaa mieltä, että partnerin tulee näitä hyvältä toista varten, koska uskon, että hyvin pukeutuminen on
on parhaista keinoista näyttämään sun partneria, että sä kunnioitat ja arvostat häntä. Ja minulla ei ole puolisoa vielä, mutta kun mä menen naimisiin, olen varma, että mä vielä laitaudun häntä varten, koska nykyään monet arvelevat, että kun olet pitkässä parisuhteessa, ei tarvitse huolehtia ulkonäkö niin paljon, koska olette niin perehtynyt toisiaan, mutta mä luulen, että se on isoin syy, että monet parisuhteet eroavat, koska he ei tuntevat, että heidän partneri arvostaa häntä enää. Ja mä luulen, että kun olette parisuhteessa, en tarvitse huolta ulkonäöstäsi pukeutumalla niin kauniita vaateita, vain näyttää, se riittää, että näyttää siltiltä ja puhtaalta. Näyttää puhtaalta, siistiltä puhtaalta. Ja puhtaalta. Mm-hmm. Joo. Mm-hmm. Joo. Ja haiset hyvältä. Ja tuoksut hyvältä. Joo. Tuoksut hyvältä. Suomen kieli on hassu, koska meillä on kaksi sanaa. Tuoksua, joka on hyvä, esimerkiksi hajuvesi, kukka, tuoksuu, mutta sitten kun on paha haju, niin se haisee. Ah, okay. Eli tuoksut hyvältä, mutta haiset pahalta. Yes. Okei. Okay. Eli pidät huolta myös, riittää, että näytät siistiltä ja puhtaalta ja tuoksut hyvältä. Pidät huolta itsestäsi. Pidät huolta itsestäsi. Hei, tosi, tosi hyvä. Tosi hyvää työtä kaikilta. Meidän aika loppuu tältä päivältä. Mä en ottanut tänään aikaa, kuinka monta minuuttia sinä nyt puhuit tai jotain muuta, mutta otetaan ehkä myöhemmin seuraavilla tunneilla. Tänään mä halusin ja ajattelen, että me onnistuttiin siinä. Minä halusinkin, että meillä on tunti, jossa mietit, miten rakennat mielipiteen, miten sanot aloitus, lopetus, nyt me puhuttiin, mä kirjoitin, mitä te puhuitte, 2 tai 3 perustelua, miksi? Ja me saatiin todella hyviä esimerkkejä, tosi, tosi hyviä esimerkkejä näistä tehtävistä. Teemat oli aika vaikeita ja vaikeita, mutta tosi hyvin pärjäsitte. Saatte olla ylpeitä itsestänne. Kiitoksia tosi paljon kaikille. Kiitos Aleksandra, kiitos Igor, kiitos Darja, kiitos Elena, Emma, Erik ja Josef. Kiitos. Että tulitte. Ja nähdään ensi viikolla. Nähdään. Kiitos. Moi. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa.